hebe? Que pössis? Äijä Sale sluiba. Terve! Sale bustausta ja sä sluiba. Mitä? Missä on Ale? Ei kun mä vaan... Ai, sulla on taas naamiaiset, joo. No on mullakin melkoinen show, kun pitäis kuvata sitä Osmo musiikkivideoa ja mun piti tulla ottaa vaan antamukset välille, kun mä unohdin sen. Varhe. Onko sun paino mulle massi uuteen käppiin? Häh? Siis, onko sul antaa mulle rahaa uusiin vaatteisiin? Oota. No, tossa on kai sillä jotain alesta. Terve! Young money cash man.